Joo. On hyvä. Jungleman. No niin, hyvät katsojat. Tervetuloa Beta TV:n pariin pitkästä aikaa. Me ollaan Johanneksen kanssa käyty tässä vähän lomailemassa ja missäs päin Johannes on käynyt? Minä kävin tuolla pohjoisessa vähän karavaanailemassa ja katsomassa, että minkälaisia tuntureita ja vuonoja sieltä näkyy. Nyt tähän ollaan päästy jo vuoteen 2024. Ja kaikenlaista on varmasti kerennyt tapahtumaan itse kullekin. Nyt ollaan tässä Johanneksen kanssa taas pitkästä aikaa aamua availemassa ja tutuissa aamukahvimerkeissä. Nyt on päässyt käymään niin onnekkaasti, että Beta TV on saanut interweb-sivunsa auki. Osoite löytyy tästä alareunasta. Mihin se tulee sitten? Jonnekin näille sektoreille. Siellä voi käydä osallistumassa jos jonkinlaiseen aktiviteettiin ja sieltä saa päivän kuumia uutisia käydä selailemassa ja voi käydä kertomassa terveiset meille tänne ja ehdottamassa ideoita ja sen semmoista. Ei kai siinä muuta kuin että lähdetään mainoskatkon jälkeen jatkamaan seuraavaan segmenttiin. Huomenta Johannes. Joo. On hyvää. Hei, olen Elisabeth Tähti, ennustaja, noita, avaruustutkija, itse koulutettu hieroja ja varastonhoitaja. Erityislukutaitoihini kuuluvat kortit, heiluri ja muut. Olen empaattinen ja joskus myös surullinen. Olen myös avaruusalusten tukihenkilö. Lemmikkieläimet. Ihmisen parhaat ystävät. Karvasia ja karvattomia. On lehtisammakoita, marmasiittia, kotirottaa, kalaa ja kissaa. Meillä on Johannes tuonut tänään katsojia ja meille iloksi tänne oman lemmikkieläimensä. Mikäs meillä täällä on? Onko se kissa? Jonkinlainen kissaeläin saattaa olla. Mistä Johannes on löytänyt näin eksoottisen näköisen kaverin, mutta sen näköinen, että on pesänsä laatikkoon tehnyt. Ja siellä viihtyy. Mielenkiintoinen kaveri meillä täällä on. Katsotaan, maistuuko sille riisikakku. Kissathan ovat tunnetusti yövirkeitä eläimiä ja meillä näyttäisi tässä olevan jonkunlainen
Päivä Virkku. Jahas. Jahas. Joo. Nyt uusi raikas makuelämys Heinsbergiltä. Koe kesän tuoreus ja tuulahdus Heinsbergin tapaan uudella raikkaan tomaatinmakuisella suukumilla. Ilokumi. Se on hyvää. No niin. Kommer den första djurparken i Europa där det har fötts snöjätter. Ja. Han är bra. Se on luvannut vähän lauhempaa tuohon ensi viikolla, mutta musta tuntuu, että silti joutuu pistämään ne nastat kenkiin. Juttelu seuraa yksinäisiin iltoihin. Viittasenssi. Ihan minkälaista ruokaa vaan. Se on, niin. Se on tässä tällä jäljellä ruvettava valitsemaan vähän, että mitä syödään. Onko siellä vielä ketään? Juu, kuuntelen. No hyvä. Ilokumi. Se on hyvää. Vain Heinsbergiltä. Täällä olin galleria valvojana. Ei käynyt ketään yläkerrassa ja tulin alakertaan ja köytin itteni keinuhevoseen. Soitettiin, että Helsingin Sanomista päivää. Helsingin Sanomista toimittajapäivää, että mulla on tämmönen juttusarja, että kysyn nyt vaan, että miten menee. Ja nauroin sille vaan paljon ja valehtelin, että mikä mua naurattaa. Mutta laitoin myöhemmin viestin sille perään, että köytin itteni. Se oli, että helveti hyvä juttu, mutta se ei päätynyt koskaan lehteen. Ilokumi. Se on hyvää. Vain Heinsbergiltä. No niin, hyvät Peetta TV:n katselijat. Tervetuloa Sävelraadin pariin. Kuunnellaan vähän sävelmiä ja jutellaan, että mitä mieltä niistä ollaan ja annetaan parit pisteet. Mulla on tässä tänään vieraina muusikko Antero Holma. Tervetuloa. Ja yrittäjä Raimo Valkonen. Tervetuloa. Mitenkäs, minkälainen on tämmöinen niin kuin ihanteellinen iltamusiikki, jos halutaan lähtemään rauhoittumaan? Eläkeläiset on hyvä. Humppaa, humppaa. Kyllä. Mitenkäs Antero? Se nyt on sitten, odos. Joo. Ei muuta kuin pidemmittä puhetta lähdetään kuuntelemaan ensimmäinen esitys, ensimmäinen kappale.
No niin, siinä oli Kalevi 3 ja kovaksi keitetyt kappaleillaan kapreksia ja kovaiko herneitä. Ja tiesittekö sitä, että kapris eli kapparis pinoossa on kaprispensaan avautumattomia kukan nuppuja? Raimo Valkonen sitten mitenkäs se tuntemuksen nämä kaprikset ja herneet sussa herätti sitten? Herneitähän nyt kesällä, äitillä on kasvitarha siellä, niin siellä tulee oikein hyviä tomaatteja kanssa. Joo. Ei muuta kuin sitten vaan pisteitä pöytää, että mitäs tästä tykättiin. Että. Siellä on kakkosta ja kolmosta, eli Kalevia kovaksi keitetyt sai 5 pistettä. 5 pistettä Kaleville ja kovaksi keitetylle. Joo. On hyvä. Soittojen ja jousakki oli äärimmäisen itsekriittinen. Se purettiin sitten kotona jälkikäteen. Kyllä se perheelle ruokat oli pöytä, mutta kun nämä velvollisuudet oli hoidettu, niin jousakki kyllä löysi puntit kievälistä haitakirjassa. Ilokumi. Se on hyvää. Vain Heinzbergiltä. Tervetuloa takaisin Sävelraadin pariin ja pidemmittä puhetta lähdetään tästä Raimo ja Anteron kanssa kuuntelemaan seuraava sävelmä. Kasvulan kansa, vanha viisas petollinen. Maistuis varmaan sullekin. Mulla on makuja sun kielelle, vihreitä paloja huolimattomaan salattiin, joka kyhäiset, et saas vieraat hyvälle mielelle. Kesäjuhlat aina käynnissä, vieraat kändissä, 5 päivän rändissä. Mulla on alla kyteen, roundupin alla rypee, uudenlainen kasvikurppu isompi kuin holmesin kasvimään kauhu, jonka kasvaessa syntyy kauhea laulu. Lähellä kohta rinnassa korventaa, tomaatti pitää huolen, että happoja virtaa. Maistan muna koisavuraisen, tuulema järkyttävä soira. Ihmis paskallaan noitettu lantaperuna nimeltä Santtu. Hullu kuppää, jossa vihreitä läiskiä. Maistamatta solanin ja nannan vatsa kiittää. Se syödään minkä niittää. Lautaselle vihreää, posu pieneen lasi viiniä, pari shottia. Ja sitten aletaan nieleen vihermaan maan alainen kansa. Herkku väki laulaa laulua, se on viritetty ansa. No niin, siinä oli semmoista jykevää meininkiä ja esittäjänä oli Vihermaan kansa kappaleella Mullan alla kyteä. Tiesittekö sitä, että tomaatti sisältää monia vitamiineja, kivennäisaineita, kuten C-vitamiinia, kaliumia, folaattia ja K-vitamiinia? Mitenkäs Antero, mitenkäs sulla tämmönen aukesi tämmönen? No. Tänä se haitsu ehkä siellä oli jotenkin. Ei uponnut. Haitsu. Ei uponnut haitsu. Haitsu tai ei, mutta ehkä me annetaan kumminkin jonkinlaiset pisteet tälle sikermelle. Oliko teillä jotain? 3 ja 3. Se on. Siitä tuli 6 pistettä Vihermaan kansalle. Eikä me lähdetä tästä pienelle mainoskatkolle tähän vaiheessa ja tullaan taas kohta Sävelraadin pariin takaisin.
Se käy tässä vaiheessa kakaalla. Haluatteko te jotain juotavaa, jos tuo Johannes antaa teille jotakin juota? Ilokumi, se on hyvää. Vain Heinzbergiltä. Niin nuoria. Niin kauniskaltaisellesi puumalla Erika. Ilokumi, se on hyvää. Vain Heinzbergiltä. Niin, en tiedä, pitäisikö se kato sitten vaan purkaa kokonaan siitä. Mä lähtee hakemaan tämän kakkosnelosen pätkää siitä jopetaan. Kyllä sekin olisi mahdollisuus, mutta kannattaako tuolla tässä vaiheessa ruveta enää purkamaan tai pistämään paremmaksi. Tätä tuo polvikin alkaa olemaan siinä kunnossa, että se on varmaan on se kumma, että kaikki yritetään. No niin, tervetuloa Sävelraadin viimeiseen osioon. Ja tässä on meillä vielä yksi sikermä jäljellä. Markus Schaufeur kappalellaan Frites de Sausises. Siinähän vissiin puhuttiin näinkin suomalaiselle tutulta grilliruuasta kuin makkaraperunat. Tiesittekö, että makkaraperunat keksittiin 1960-luvun lopulla Perun pääkaupungissa Limassa? Siellä salsipapana tunnettu katuruoka on erityisesti köyhien suosiossa. Onko se ollut siellä vaan ihan ruokaa? Täällä se on sitten semmoinen loppuillan lohtu. Antero, sulla mä ranskan perunat tai ranskan kieli, onko kumpikaan miten, no, miten tuttuja? Tai makkaraperunat muuten, onko?
Maistuuko vai onko tuota? No ei oi, en oikein. Niin. Liian rasvasta ruokaa sitten. On käydä vatsan päälle. Mitenkäs Raimo sitten? Mitenkäs sulla on tää makkaraperunat? Onko tota niin? Joo, kyllä. Kuinka lähellä sydäntä? Kyllä me tota siis Topin kanssa, kun se ajaa taksia, niin kyllä me ollaan tosiaan... Se on. Hei, oletko purukumin ystävä? Olen tunnetusti perso suukumille. Tiesitkö, että Heinsberg on tuonut markkinoille uuden raikkaan tomaatinmakuisen suukumin? Enpä tiennyt, kerro lisää. Mitäpä, jos kertomisen sijaan laittaisit yhden suuhusi? On hyvää. Siitä. No niin, sitten ollaankin päästy sävelraadin jännittävimpään osioon, eli pisteiden anto. Mitenkäs Markus Sauferin Friteste Sausissa sai tästä esityksestään? Oho, 1-3. Sehän tekee yhteensä 4. Se näyttäisi nyt siltä, että sävelraadin voittajaksi nousee 6 pisteellä Vihermaan kansa ja mullan alla kytee. Annetaan pienet aplodit Vihermaan kansalle. Kiitos sävelraadin vieraille ja... Ilokumi, se on hyvää. Vain Heinsbergiltä. Tässä on nyt ollut just jonkinlaista vatsavaivaa, että olisiko tuo Veenuksen rata lähtenyt jotenkin hakuteille, että Marsin liikkeessä kyllä tiedetään, mutta jotenkin, että nämä, onko se, niitä planeetat ei nyt sitten olekaan kohdallaan mun kohdalla sillä niin kuin niiden pitää. Ilokumi, se on hyvää. Vain Heinsbergiltä.